Niin, morjesta vaan. Nyt on uusi kuvauskadosta. Me odotetaan tämän kännykän avuksi tähän kuvaukseen. Tästä nyt kähti akku meni. Mä luulin ensiksi, että se riittää, se kuvaus riittää. Että se riittää se. Että kuvaus riittää, kun mä pystyn jatkamaan sillä kuvaamista, mutta ei yksi torppa riitä akussa, kun se vie akkua niin pirusti, kun mä kuvaan sillä videoa. Niin se akku vie, se vie akkua sen verran, että ei kerinnyt kuvaamaan. Ja kiitos nyt vielä kerran lahjoittaneille lahjoituksista, mitä nyt tuli. Ja sitten tämän viimeisen paketin kimppuun, joka on tämmönen pahvipaketti. Tämmönen pahvipaketti painaa aika lailla tämä paketti. Ja tämä on taas niitä herkkuja. Urjalan makeistukku. Kiitoksia taas. Siitä sitten herkkupaketista taas. Tää ei onko tiedä herkkupaketti vaan mikä paketti on, mutta katsotaan sitten mitä täältä tulee taas pitkästä aikaa. Viimeinen paketti. Niin katsotaan sitten viimeistä pakettia. Täällä on heti tikkari. Tikkari tulee aina mukana. Joo, lähetyslista, mistä näkee, mitä tuotteita täällä on. Ensimmäisenä täällä olisi tällaisia linssisipsejä. Kiitos niistä. Sitten olisi tällaista karkkia. Näitä on 3 pakettia näitä. Oi. Sitten on Train Blastereita paketti. Ja sitten on näitä tällaisia. On 4 pakettia tällaisia. Jotain karkkeja, mitä nämä onkaan tällaiset. 4 pakettia näitä. Neljä. Sitten on... Onks tää puble, ei kun mikä. Onks tää vahtokarkkeja, iso pussi tällaisia sokerikarkkeja, iso pussi sokerikarkkeja. Sitten on tämmönen yllätyspaketti vielä. Yllätyspussukka. Yllätyspuketti. Namipussukka. Oi. Tämmönen pussukka. Suklaisia. Näitä sieniä. Eli suklasieniä, suklaisia tällaisia. Onks noi näyttää ihan nänneiltä tossa. Ihan näyttää nänneiltä. Ihan nännisieniä. Sori nyt vaan, mutta tällaisia. No. Jos kuvaa katselet, niin mitä se sinun mielestäsi kuva näyttää? Sellaisia. Paketti. Kiitos lahjoittaneille ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.